Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Niin kuin kaikki hyvin tietää, niin itse kullakin on ollut vaikeaa viime aikoina markkinoilla, niin tervetuloa kaikki tänne Nordnetin vertaistukiryhmään. Tervetuloa taas Tradesclubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Nyt on taas markkinoilla tapahtunut, ollaan tultu aika roimastikin alaspäin, niin pitäisiköhän melkein suoraan lähteä asiaan ja katsoa, että mitä siellä oikein tapahtuu. Ja oikeastaan ennen kuin mennään suoraan asiaan, niin voitaisiin vielä mainostaa viime viikon jaksoa. Meillä oli huikea vieras, täysin erilainen lähestyminen markkinoihin kuin meillä yleisesti ottaen täällä. Ei seurata indeksejä ollenkaan, mennään siellä ihan eri junassa, niin kuin ollaan nähty, että mihin suuntaan nuo Jarmon osakkeet on mennyt verrattuna siihen, miten indeksit on mennyt. Kannattaa ottaa se jakso vielä kuunteluun, jos se ei vielä katsonut. Joku oli kommentoinut sinne, että jakson nimi kuulosti niin tylsältä, että jäi katsomatta, mutta sitten kun palasi sinne, niin sisältö olikin timanttia. Eli kannattaa käydä katsomassa, että ei ole pelkästään niin kuin energiasta kyse, vaan on niin kuin erilaisesta sijoitus- ja tämmöistä aktiivisen salkunhoidon tyylistä kiinni, eli kannattaa käydä tsekkaamassa sen. Mutta tämän päivän jaksoon voitaisiin tänään puhua ei ollenkaan makrosta, vaan puhutaan siitä, että miltä markkina on niin kuin teknisesti näyttää ja mitä markkina pelkästään niin kuin hintaliikkeen perusteella kertoo ja verrataan sitä niin kuin historiaan, että mitä yleensä tämmöisissä tilanteissa on tapahtunut tämän jälkeen. Ja sitten ehkä vielä mielenkiintoisimpaa osioon tälle viikolle, eli puhutaan niistä tappioista. Tuttuun tapaan SP500 päivägraafit. Sä itse asiassa tuolla Twitterissäkin puhuit tästä, että nyt kun tämä tärähtää tämä hintaliike tuohon laskevaan 200 liukuvaan, ja sitten viime jaksossa, itse asiassa toisessa jaksossa, kun puhuttiin, niin tuolla on tuo pitkä vihreä viiva, joka on, niin kuin oikeastaan osoittaa tämän niin kuin trendiputken ylälaidan, eli tuolta kaikkien huippujen kautta, kun piirtää viivan, niin se aika näppärästi osuu tuohon 200 liukuvaan, ja ne yhdessä muodostaa aika vahvan vastustason, ja niin kuin Twitterissäkin sanoin, niin tässä on sellainen aika looginen paikka ainakin ottaa shorttia, ja ainakin tähän mennessä niin se on aika näppärästi osunut. Joo, ja tuosta oli puhetta viime jakson ihan lopussakin, eli tosiaan, että se riskituottosuhde on kääntynyt ennemminkin shorttipuolelle, kun ollaan tultu noin nopeasti, noin kauas, ja tosiaan tultiin koskettamaan laskevaa trendilinjaa, 200 liukuvaa keskiarvoa, joka osoittaa alaspäin. Me oikeastaan ei olla oltu vuoden 2016 jälkeen tilanteessa, jossa tullaan tällä tavalla alaspäin osoittavaan 200 liukuvaa keskiarvoon, joten siinäkin mielessä se oli niin kuin hyvin harvinainen ja poikkeuksellinen tilanne ja tarjosi tosi hyvän potentiaalisen shorttipaikan. Itse tosiaankin tiistaina sen jälkeen, kun oltiin kuvailtu jaksoa ja markkina vielä jakso yhden päivän jatkaa ylöspäin liikettä, niin itse otin shortin tonne salkkuun ja se shortti tuli sulittu eilen, eli tosiaan tässä ihan mukavasti sai tehty jonkun verran tuottoa niin nouseviin kursseihin kuin nyt myös laskeviin kursseihin, eli ihan mukavasti osu treidit molempiin suuntiin, mutta kysymys onkin nyt varmaan sitten, että minne mennään seuraavaksi. Ja piirsin pikkasen tämmöisen niin kuin tukialueen tähän, missä selkeästi niin kuin näkee, että on ollut tuki- ja vastustasoja tässä viimeisen oikeastaan 1,5 vuoden aikana, ja ollaan tosiaankin tässä niin kuin tämän alueen sisällä tällä hetkellä, ja tämä on ehkä niin kuin se alue, mistä mä haluaisin nähdä, että markkina löytää tukea, ja kääntyy ylöspäin, jos niin kuin uskoo nouseviin kursseihin. Ja tosiaan toisessa jaksossa taisi olla puhetta siitä, että oma näkemys on se, että 60% todennäköisyydellä oltaisiin tehty jo ne pohjat tähän laskumarkkinaan, ja nyt oltaisiin ainakin niin kuin tämmöisessä neutraalimmassa tilassa. Se ei tarkoita sitä, että tästä jatketaan suoraan ylöspäin, vaan voidaan muodostaa jonkunlainen range tähän, jossa mennään jonkun aikaa. Viime jaksossa kanssa mainitsin siitä, että tämä kaikista heikoin aika kausivaihtelun näkökulmasta alkaa justiinsa nyt. Eli tässä elokuun lopusta syyskuu on odotusarvoisesti negatiivinen osakemarkkinoilla, toisin kuin mikään muu kuukausi. Eli syyskuun tuotot on keskimäärin pakkasen puolella. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että ne varmasti on tänä vuonna, mutta niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta, jos sitä heikkoutta tulee markkinoille, niin tämä on ehkä se otollisin aika, kun sitä heikkoutta saattaa tulla. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että jatkuuko tämä heikkous, mitä nyt nähtiin viimeisen parin päivän aikana. Eli SP500 laski tuommoinen melkein 5% tuolta huipusta jo, Nasdaq melkein 7%, eli aika nopea korjausliike alaspäin, joka toisaalta on ihan terve
näin vahvan nousurallin jälkeen. Ja kysymys on se, että ollaanko karhumarkkinarallissa vai ollaanko siirtymässä siihen uuteen nousumarkkinaan. Ja tähän ei varmaan niin kellään ole vastausta, mutta me voidaan etsiä täältä graafeilta niitä niin kuin tasoja, mitkä voisi toimia todennäköisenä tukitasoina ja mitkä toisaalta sitten ehkä kertoo siitä, että ollaankin käännytty takaisin alaspäin tuolla markkinalla. Eli ehkä tärkeimpiä tasoja tämän väritetyn alueen, eli 40-70, 41-50 lisäksi on sitten tämä nouseva 50 liukuva keskiarvo. Eli usein tosiaankin, kun ollaan nousutrendissä, niin sitä tukea löytyy tästä 20 tai tästä 20 ja 50 välistä. Niin jos vaikka katsotaan tänne viime vuoteen, kuinka ollaan menty ylöspäin täältä. Ja se tukea yleensä löytyy tuosta 20 ja 50 välistä tai suurin piirtein tuosta 50 nousevalta liukuvalta keskiarvolta. Et mielenkiintoista nyt nähdä, että onko tämä vaan niin kuin pieni korjausliike tässä isommassa nousutrendissä vai ollaanko tosiaankin vielä kääntymässä uudestaan alas, mihin en itse niinkään usko tällä hetkellä. Ja tuossa myöhemmin jaksossa tulee pikkasen perusteita kanssa siitä, että minkä takia näin voisi olla. Nyt kuulostaa vähän siltä, että sä alat ole todella härkämäinen tämän niin kuin nousun suhteen. Että okei, nyt ollaan tultu kovaa jo ylös, että ehkä pieni tämmöinen niin kuin rangeissa liikkuminen tai pieni pullback, mutta sen jälkeen jatkettaisiin ylöspäin, eikä uusia pohjia enää nähtäisi. Mutta jos mä en ihan väärin muista, niin se silloin joskus toukokuussa muistaakseni jossain TC-jaksossa vähän hahmotteli sitä, että miten tämä markkina mahdollisesti voisi liikkua tämän vuoden aikana. Ja tämä kuva, mikä meillä nyt tässä on, niin tämä on se, minkä mukaan mä itse ainakin vielä tavallaan pelaan. Eli just tämä, että kun mä vesikielellä odotin siinä, että tullaan tuohon 200 laskevalle 200 liukuvalle, otetaan shortti siitä, niin tässä on tavallaan se oletus, mikä mullakin on, että vielä tultaisiin tekemään ne uudet pohjat, jossa pystyttäisiin sitten niin kuin ulostaa se shorttituote salkusta isolla voitolla, ja sen jälkeen nähtäisiin vasta se uusi nousu. Niin mikä tässä on tavallaan muuttunut nyt muutaman kuukauden kesän aikana, että sä et enää olekaan ihan täysin ainakaan tämän kannalla? Joo, tosiaankin tässä oli näkemys se silloin toukokuun lopussa, että periaatteessa siinä vaiheessa nähtäisiin jonkunlainen karhumarkkinaralli. Stabiloiduttaisiin vähäksi aikaa niin kuin kesän ajaksi tähän jonkunlaiseen rangeen ja sen jälkeen nähtäisiin periaatteessa se niin kuin laskun huipennus vielä ja laskettaisiin tänne 3500. Tässä kävi niin, että sen jälkeen kun tämä kuva tuli piirrettyä, niin me heti oikeastaan parin seuraavan viikon jälkeen mentiin vielä uusiin pohjiin yhden kerran, ja sen jälkeen ollaan niin kuin pompattu näille tasoille, mitä odotettiin. Eli käytännössä niin kuin saavutettiin aika lähelle se taso, minne niin kuin periaatteessa tämä kuva oli piirretty 3500, me käytiin tuossa 3600 tasoilla, ja tämä pomppu, mikä me ollaan nähty, niin on itsessään niin vahva, että se jo alkaa kyseenalaistamaan sitä, että voiko tämä olla mitään muuta kuin uuden nousumarkkinan alku. Jenkeissähän tämä nousu on ollut vahvaa, mutta sitten taas esimerkiksi Euroopassa täällä on energiakriisit sun muut, niin ainakaan Saksassa, niin siellä ei ihan hirveän hyvin mene. Jos tullaan tänne Eurooppaan, niin tästä näkee selkeästi, että kuinka paljon heikompi Saksan indeksi on ollut. Eli täällä ei tosiaankaan noustu lähellekään tuonne kesäkuun huippuihin, mitkä tehtiin täällä. Ei tultu lähellekään 200 liukuvaa keskiarvoa. Ja nyt tämä nopea lasku, joka ollaan nähty tässä viimeisen viikon aikana, niin on oikeastaan niin kuin tuonut jo puoleen väliin tästä koko noususta, eli selkeästi niin kuin paljon heikomman näköinen on tämä Saksan indeksi, ja sitä ollaan puhuttu näissä jaksoissa, että tosiaan tämän Euroopan tilanteen takia, niin ennemmin en ainakaan katsoisi nyt näitä eurooppalaisia indeksejä longipuolelta, vaan jos haluaa longata, niin ennemmin tuonne jenkkipuolelle. Et toki Euroopastakin voi niin kuin osakepoimintaa tehdä sitten, mutta indeksi longeja en hakisi täältä, vaan ennemminkin sitten, jos on siellä shorttikannalla, niin jopa ne paremmat shorttikandidaatit varmaan löytyisi täältä Euroopan puolelta. Ja sitten jos katsotaan kaikista riskisempiä assetteja, ja tässä on taas tämä ARK Innovation ETF, joka ehkä just kertoo siitä, että mikä se sijoittajien riskinottohalu on tällä hetkellä. Niin sen jälkeen, kun tämä tässä useamman kuukauden aikana nousi yli 50%, niin se on tässä ihan viimeisen vähän yli viikon aikana ollut selkeästi indeksejä heikompi. Se kääntyi laskuun myös ennen indeksejä, ja nyt on oikeastaan jo niin kuin laskenut yli puolet tuosta noususta. Eli tämä on selkeästi niin kuin ollut paljon heikompi, ja kysymys onkin, että kääntyykö tämä oikeasti tästä vielä uusiin pohjiin. Eli tämä voisi olla yksi niistä niin kuin, johtavista indikaattoreista siitä, että myös markkina kokonaisuutena lähtisi uudestaan laskuun, jos nähdään, että tämä alkaa tekemään uusia pohjia. Että täällä on just paljon niin kuin ihan tunnettuja osakkeita, jotka näyttää nyt paljon heikommalta kuin vaan viikko sitten. Eli Shopifyhinkin oli muodostumassa tämmöinen niin kuin selkeä pohja ja range, josta niin kuin näytettiin jo, että ollaan breikkaamassa ulospäin, mutta ihan tässä
viimeisen viikon aikana tämä on valunut tosi vahvasti alaspäin ja on oikeastaan tosi lähellä ja sitten breikkaamassa näitä pohjia alaspäin. Ja tässä ollaan aika kriittisillä tasoilla, että pikkuhiljaa niin kuin näiltä tasoilta pitäisi löytyy ostajia taas, jotta voidaan muodostaa se korkeampi pohja ja niin kuin säilyttää se narratiivi näissä, että ollaan niin kuin siirtymässä ennemmin siihen nousuvaiheeseen eikä jatkamassa tätä laskua. Ja tässäkin niin kuin pohja oikeastaan muuttunut bear flagiksi muutaman kuukauden aikana. Joo, se on totta, että tämä näyttää nyt tällä hetkellä huolestuttavasti siltä, että tämä voi olla bear flagi, jos tästä breikataan nyt alaspäin tästä pohjasta. Ja oikeastaan bear flagiin liittyen niin myös Bitcoin, tänne oikeastaan oli piirrettykin tämmöinen kanava, jota voidaan pitää bear flagina, kun suhteutetaan tähän niin kuin isoon liikkeeseen, joka nähtiin alaspäin, ja siitä tosiaankin viime viikon perjantaina breikattiin sitten alaspäin, ja selkeästi niin kuin heikkoutta tälläkin puolella, ja kertoo nimenomaan siitä sijoittajan riskinottohalukkuudesta tällä hetkellä. Ja tässäkin ehkä niin kuin tärkeämpänä tasona voitaisiin pitää 19 000, missä nähtiin nuo edelliset pohjat tuossa, että jos tänä oli lähdetään menemään, niin sen jälkeen on taas tilaa laskea selkeästi alaspäin. Mutta jos nuo kaikista riskisimmät näyttää pikkasen heikolta tällä hetkellä, niin katsotaan näitä ikään kuin turvallisena pidettyjä osakkeita, joista niin kuin ekana tulee mieleen Apple, joka on markkina-arvoltaan kaikista suurin tällä hetkellä noista indeksin osakkeista. Apple on itse asiassa 7% tällä hetkellä SP500. Eli jokaisesta satasesta, joka menee SP500-indeksiin, $7 menee Appleen. Ja jos miettii sitä, että ollaanko nyt karhumarkkinarallissa, ja mitä tämä niin kuin kaikista suurimman markkina-arvon firma kertoo, niin tämä ei näytä ollenkaan karhumarkkinarallit täällä. Tämä on ollut niin vahva, että voi sanoa, että tämä on niin kuin SP500 steroideilla. Tämä kääntyi paljon aikaisemmin kuin SP500 ja on ollut aivan uskomattoman vahva tässä viimeisen oikeastaan 2 kuukauden aikana. Ja ollaan selkeästi yli 200 liukuvan keskiarvon, joka on nouseva. Kaikki liukuvat keskiarvot on nousevia. Tämä näyttää ennemmin siltä, että tämä vaatii jonkunlaisen pullbackin tämän vahvan nousun jälkeen ja sen jälkeen ehkä niin kuin pienen stabiloitumisen ja ennemmin lähtee ylöspäin tästä kuin siltä, että tämä olisi mikään karhumarkkinaralli. Ja tämä on ehkä niin kuin yksi niin kuin selkeimmistä niin kuin myös indikaattoreista siinä, että mitä koko markkina aikoo tehdä, koska koko markkina ei mene kovin vahvasti alaspäin, jos Apple ei mene alaspäin kanssa. Et siinä mielessä niin kuin tätä osaketta kannattaa seurata ja niin kuin se, mitä tämä kertoo, on se, että ollaan enemmänkin siirtymässä semmoiseen niin kuin neutraalimarkkinaan, ei olla karhumarkkinassa, mutta we'll see. Eli siis sä väität, että Apple muka johdattaisi koko markkinan johonkin suuntaan, yksi osake? Ei missään nimessä pelkästään yksi osake, mutta tämä voi antaa niin kuin mielenkiintoista indikaatioa siitä, että mihin se koko markkina on menossa. Et jos mietitään indeksejä, niin iso osa näistä osakkeista vähän niin kuin menee indeksin mukana pikkasen erilaisella beettalla, eli pikkasen erilaisella kertoimella suhteessa siihen indeksiin. Mutta sitten jos huomaa, että joku näistä kaikista suurimmista firmoista tekee jotain muuta, niin se voi olla vähän niin kuin se puuttuva palanen, joka kertoo nimenomaan siitä, että mitä se markkina aikoo seuraavaksi tehdä ja mihin suuntaan se aikoo mennä. Ja niin kuin se viesti, ainakin jos seuraa tätä Applen kurssigraafia tällä hetkellä, se kävi tuossa ihan jo muutaman prosentin päässä kaikki aikojen huipusta, niin on ennemminkin hyvin positiivinen. No sitten jos siirrytään slideille, ja tässä nyt ehkä mä edustan nyt sitä karhumpaa näkemystä tänään ainakin, niin tässä meillä on hyviä esimerkkejä siitä, että silloin kun ollaan karhumarkkinassa ja tullaan nimenomaan koskettamaan sieltä alapuolelta sitä laskevaa 200 liukuvaa, tässä on finanssikriisi ja IT-kupla, niin aika samantyyppisesti me ollaan nyt ainakin, jos finanssikriisiä ja tätä hetkeä vertaa, ei nyt ole identtiset graafit, mutta hyvin samanmoiset. Ja siinä on nimenomaan just käynyt näin, että sen jälkeen kun siihen on tultu viimeisen kerran vielä koskettaa, niin sen jälkeen on niin kuin valahdettu oikeasti kunnolla uusiin pohjiin. Niin miten sä tavallaan vastaat tähän nimenomaan sillä sun härkänäkemyksellä? Joo, se on nimenomaan toi kohta, mihin nyt tultiin, niin se on historiassa osoittautunut aika tärkeäksi niin kuin vedenjakajaksi siinä, että käännytäänkö siinä karhumarkkinassa siitä kohdasta alaspäin, vai siirrytäänkö uuteen nousumarkkinaan. Nyt kun meillä on tässä 2 esimerkkiä, jossa tapahtuu niin, että jatketaan sitä karhumarkkinaa, tämä tietysti ehkä vahvistaa sitä niin kuin ajatusta siitä, että näin voisi tapahtua nyttenkin, mutta tässä on tosiaankin oikeastaan nämä ainoat esimerkit, mitkä tässä niin kuin viimeisen 20 vuoden ajalta löytyy, kun 200 on kääntynyt sen markkina alaspäin, aina kaikilla muilla kerroilla, kun ollaan tultu siihen 200 markkina on mennyt siitä läpi loppupeleissä. Ja tässä on niin kuin muutama esimerkki siitä, että milloin se on toiminut, ja karhumarkkina on jatkunut, mutta oikeastaan kaikilla muilla kerroilla on sitten käynyt toisinpäin. Mutta tässä on tosi hyvä oikeastaan korostaa sitä, että kuinka tärkeä toi 200 tällä hetkellä on.
Että sitten jos päästään sen yläpuolelle, niin sen jälkeen niin kun se näkemys siitä, että se pohja on tehty, niin alkaa vahvistumaan yhä entisestään. Ja oikeastaan tätä vielä korostaa se, että nyt mitä meillä tuolla markkinoilla tapahtui, niin mehän yli 50% tuosta koko laskusta, mikä me ollaan tänä vuonna nähty, niin korjattiin ylöspäin. Ja tässä oikeastaan kaikki nuo historialliset karhumarkkinarallit, jotka on kääntynyt vielä uudelleen laskuun. Ja oikeastaan koskaan hirveästi tuon 50% korjauksen yli ei päästä karhumarkkinaralleissa tai muuten ne kääntyy uudeksi nousumarkkinaksi. Ne ei ole enää karhumarkkinaralleja eikä mennä uusiin pohjiin. Ollaan tosiaankin tuossa vedenjakajalla ja nimenomaan toi 200 justiinsa tuossa kohdassa, missä toi 50% raja on tällä hetkellä. Eli siinä mielessä se on niin kuin tosi tärkeää, että jos siitä lähdetään valumaan yli, niin on ainakin historiallisesti vaikea perustella, että oltaisiin vielä karhumarkkinassa. Ja seuraavaksi voitaisiin oikeastaan puhua semmoisesta indikaattorista, josta ehkä pikkasen liian vähän puhutaan ja muutenkin puhutaan liian vähän ehkä tämmöisestä, niin kuin, mitä kutsutaan niin kuin market breadth, eli niin kuin jos koitan kääntää sen, niin se on jotain niin kuin tämmöistä markkinan vahvuutta seuraavaa indikaatiota. Ja tässä tosiaankin on 50 liukuva keskiarvo, mistä katsotaan, että kuinka moni SP500-osakkeista on 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Ja tästä me puhuttiin silloin kesäkuussa, kun me nähtiin semmoisia lukemia, mitä nähdään vaan muutamia kertoja vuosikymmenessä. Eli meillä oli vaan muistaakseni 2 tai 3% osakkeista SP500, jotka oli 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Se kertoo nimenomaan siitä, että se markkinan niin kuin, kokonaisvahvuus on todella heikko, mutta niin kuin tästä niin kuin nähdään, niin historiallisesti kun saavutetaan tämmöisiä ääriarvoja, että oikeastaan yksikään osake ei ole enää siellä 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, niin ne yleensä myös merkkaa sitten niitä isompia pohjia siellä markkinalla. Jos pikkasen vielä jalostetaan tätä ideaa eteenpäin, eli nyt kun me nähdään, että meillä on tämmöisiä kohtia täällä historiassa, jossa tosi pieni prosentti niistä osakkeista on sen 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, niin sen jälkeen voidaan etsiä semmoisia kohtia, missä tämä markkina on ollut ensin superheikko, mutta se liikkuu hyvin lyhyessä ajassa supervahvaksi. Eli kääntää semmoiseen tilanteeseen hyvin lyhyessä ajassa, missä 85% niistä osakkeista onkin jo palannut sen 50 liukuvan keskiarvon yläpuolelle. Puhutaan tämmöistä termistä englanniksi kuin breadth trust, eli käytännössä niin kuin nopeasti se koko markkinan heikkous kääntyykin vahvuudeksi, eli on tapahtunut jotain hyvin merkittävää siellä markkinalla. Ja sitä ei koskaan niin kuin ehkä pysty kvantifioimaan, että mikä se on, ja se ei välttämättä liity mihinkään niin kuin tiettyyn asiaan, mutta se kertoo siitä niin kuin kokonaisuutena siitä sijoittajapsykologiasta, riskinottohalukkuudesta ja oikeastaan kaikesta siitä, että niin kuin, mitä sijoittajat siellä todellisuudessa tekee. Ja niin kuin usein, jos katsoo niin kuin näitä kohtia, milloin tämmöinen niin kuin trust on tapahtunut, se on merkattuna tässä sinisillä viivoilla, niin nähdään, että ne on osunut aika hyvin noiden markkinapohjien jälkeen ja sen jälkeen, kun markkina kääntyykin hyvin nopeasti, hyvin vahvaksi. Ja katsotaan, minkälaisessa tilanteessa nämä on tapahtunut, niin nämä on tapahtunut vaikka tuolla IT-kuplan puhkeamisen jälkeen. Sen jälkeen meillä on monta vuotta kestänyt karhumarkkina. Kertaakaan se ei ole tapahtunut aikaisemmin kuin vasta sitten, kun markkina on oikeasti löytänyt sen pohjaa ja kääntynyt nousuun. Myös finanssikriisissä markkina on laskenut parin vuoden ajan. Kaikki näyttää tosi niin kuin mustalta. Työttömyys on niin kuin todella korkealla ja kaikki on mennyt tosi huonosti ja kukaan ei oikein näe niin kuin ulospääsyä tästä tilanteesta. Ja toinen esimerkki tästä niin kuin viime ajoilta koronapohjan jälkeen, heti muutamia kuukausia sen jälkeen nähtiin tämmöinen samanlainen trust ja silloinkin maailma näytti tosi pahalta. Ja niin kuin yleensä lähellä noita markkinapohjia, niin ne uutiset ei ole missään nimessä hyviä. Suurin osa sijoittajista ei pidä mahdollisena, että osakkeet pohjaisi näin heikkojen uutisten tullessa markkinalle. Ja niin kuin voi ehkä ajatella sitä, että nyt tälläkin hetkellä niitä uhkakuvia on tosi paljon tuolla markkinalla. Meillä on kaiken näköistä potentiaalia energiakriisistä, asuntokriisistä, irtisanomisista, konkursseista, kaiken näköisiä ongelmia. Mutta toisaalta voi niin kuin ajatella sitä, että minne se osakemarkkina katsoo. Se katsoo sinne 6-12 kuukautta eteenpäin. Missä me ollaan silloin? Me ollaan syksyssä 2023 silloin jo. Eli täytyy kysyä, että minkälaisessa tilanteessa maailman talous on silloin ja niin kuin miltä näyttää silloin niin kuin yritysten tilanne. Eli nyt jos me ollaan jonkunlaisessa taantumassa, me ollaan talvella mahdollisesti energiakriisissä, joka aiheuttaa jonkunlaisen taantuman Eurooppaan, mutta minkälaisessa tilanteessa ollaan sitten sen kevään ja kesän jälkeen.
Eli täytyy katsoa pikkasen pidemmälle. Ja tosiaan nyt kun kaikki uutiset on tosi niin kuin negatiivisia ja tuntuu pahalta ja sä ehkä niin kuin mietit mielessä, että miten niin kuin tämmöisessä tilanteessa markkina voisi ajatella sitä ja sulla on monta kohtaa sun listassa, että mitkä on niin negatiiviset, eihän markkina voi nousta. Niin käytännössä voi ajatella näin, että jos sä oot ajatellut sitä, niin kyllä markkinakin on ajatellut sitä. Ja mun mielestä niin kuin tämän tyyppisten tutkimusten seuraaminen on tosi tärkeää ja tämän tyyppisten indikaattoreiden seuraaminen on tosi tärkeää, koska niin kuin nähdään, että nämä ei kovin usein anna signaaleja. Mutta silloin kun nämä antaa signaaleita, niin ne on yleensä tosi lähellä pohjaa ja ne tapahtuu tosi harvoin ja ne oikeastaan toimii tosi hyvällä todennäköisyydellä. No, tämä graafihan heittää siksakkiin tässä nyt niin kuin ihan solkenaan, mutta ilmeisesti se indikaatio nimenomaan tulee silloin, kun päästään tänne alalaitaan, onko se nyt sitten 2% vai mitä se on ollut prosentin verran, ja sen jälkeen, kun se pomppaa takaisin tänne 85 tasolle, eikö vaan? Kyllä. Kaikki muu on periaatteessa kohinaa, ja ei oikeastaan tarvitse niinku katsoa, että mitä tässä tapahtuu, vaan nimenomaan etsitään vaan ne pisteet, kun tullaan täältä aivan alalaidasta tänne ylälaitaan. Se kertoo siitä, että se riskinottohalukkuus on palannut selkeästi sinne markkinalle. Ja niin kuin se on niin kuin se tärkein takeaway, mitä tämmöisestä niin kuin tutkimusta kannattaa ottaa. Ja Chavakko Capital tuolla YouTubessa tekee tämmöisiä hyviä tutkimuksia viikoittain. He julkaisee uuden videon ja tosiaankin nimenomaan katsoa niin kuin markkinan historian perusteella, että minkälaisissa tilanteissa markkina on pohjannut ja minkälaisia tuottoja sen jälkeen ollaan nähty, miten usein pohja on ollut takana ja kaikkea muuta. Ja tämä perustuu nimenomaan vaan siihen, että mitä markkinan hinta on tehnyt, mitä nämä indikaattorit on tehnyt. Se ei perustu siihen yhtään, että mikä on ollut taloustilanne silloin ja mitä kaikkea muuta. Että jos suljetaan kaikki niin kuin se makro pois ja katsotaan vaan sitä, että mitä markkina haluaa kertoa ja mitä markkinahistoria voi kertoa meille, niin tämä on niin kuin se tarina, mitä se kertoo. Eli Chavakko Capital on nyt tässä niin kuin viimeisten viikkojen aikana tehty 12 tämmöistä samantyyppistä tutkimusta kuin tuo äskeinen, ja ne on antanut yhteensä 61 signaalia, eli löytyy 61 kertaa, kun historiasta on niin kuin tapahtunut jotain, mitä näissä 12 tutkimuksissa on tutkittu samantyyppisiä indikaattoreita kuin tuo äskeinen. Jos katsotaan näitä 61 kertaa historiasta, niin 93,4 kertaa kerroista se markkinapohja on jo takanapäin. Eli ollaan siirrytty käytännössä uuteen nousumarkkinaan 93,4 kertaa sen jälkeen, kun nämä indikaattorit antaa tämmöisen ostosignaali, kuten tuo äskeinen. Ja se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että noustaan vaan tästä hetkestä eteenpäin koko ajan, vaan jonkunlaisia pullbackkejä ja drawdowneja tapahtuu tuolla markkinalla. Eli tästä nähdään sitten statistiikkaa siitä, että minkälaisia ne drawdownit on ollut sen jälkeen, kun nämä indikaattorit on antanut sen ostosignaali. Mutta kuten nähdään, niin yli 70% kerroista se pullback on pienempi kuin 6%. Ja nyt tällä hetkellä ollaan just siinä 5% rajoilla tuolla SP5 puolella, eli minkälainen pullback ollaan nähty nyt tässä viimeisen viikon aikana. Eli aletaan lähestymään niin kuin tota rajaa. Ja niin kuin näkyy, niin täällä niin kuin tämä keskimääräinen pullback on toi 5%. Eli nyt ollaan semmoisessa niin kuin aika keskimääräisessä pullbackissa, joka toki voi vielä jatkuu pidemmällekin. Ja niin kuin nähdään, että kaikista näistä kerroista niin se heikoin kerta ja se suurin pullback on ollut 15%. Eli hyvä suhtautua silloin avoin mielin, että vaikka se pohjaisi takana, niin se nyt nähtävä korjausliike ja pullback voi silti olla aika vahva. Mutta sitten jos katsotaan taas niin kuin eteenpäin myös niitä tuottoja, että kaikkien näiden 61 signaalin jälkeen, että minkälaisia ne tuotot on ollut 1 vuotta tai 2 vuotta myöhemmin, niin nähdään, että 1 vuoden jälkeen 60 kertaa ollaan oltu positiivisella puolella, vaan 1 kerran ollaan saatu negatiivinen tuotto. Ja se keskimääräinen tuotto 1 vuoden jälkeen on 25%. 2 vuoden jälkeen keskimääräinen tuotto 39%. Jokainen 61 kerrasta on tuottanut positiivisen tuloksen. Ja minkä takia mä nostan tämän nyt esiin on se, että tämän tyyppiset signaalit, mitä tuossa äsken käytiin läpi, ja mitä käytiin lähemmin läpi se 50 liukuva keskiarvo ja kuinka monta osaketta on yläpuolella tai alapuolella, niin ne antaa tosiaan signaaleita vaan muutamia kertoja vuosikymmenessä. Ne ei anna hirveästi vääriä signaaleita, niitäkin voi tulla, ja ne pullbackit voi olla syviä, mutta nämä on antanut historiassa hirveän luotettavia ja hyviä signaaleita siitä, että minkälaisia tuottoja voi ottaa tästä eteenpäin. Ja suurelta osin niin kuin tämän tyyppisiin tutkimuksiin kanssa perustuu se mun luottamus siihen, että se pohja, mikä me tehtiin kesäkuussa, voisi olla se lopullinen pohja tälle karhumarkkinalle. No nyt kun miettii sitä mun shorttia, niin ei ihan hirveän houkuttelevalta kyllä näytä. Olisikohan mulla sellainen 3-4 viikkoa, kun pitää vielä kököttää se shortin päällä?
No tosiaan lyhyellä aikavälillä voi tapahtua mitä vaan, ja kuten nähtiin, niin ne pullbackit voi olla tosi isoja. Ja loppupeleissä se, että se pohja on takana, niin ei myöskään tarkoita sitä, että me välttämättä mennään kovinkaan nopeasti uusiin huippuihin tuolla markkinalla. Et siinä voi taas kestää niin kuin hyvinkin pitkä aika, että siinä voi kestää vaikka se 1 vuosi, että nämäkin on vain keskimääräisiä tuottoja sitten, että niin kuin sieltä löytyy varmasti myös niitä havaintokertoja, kun se vuosituotto tämmöisen signaalin jälkeen on ollut vain 5%, 10%, jotain, mikä vaikka jäisi vielä sen edellisen huipun alapuolelle, että tässä voidaan mennä niin rangeissa pitkänkin aikaa, koska tosiaankin makrotilanne on mikä on. Ja muutenkin arvostuskertoimet on ehkä niin kuin tällä kertaa se tilanne, mistä lähdetään, ollaan lähdetty korkeimmista arvostuskertoimista kuin ehkä monella muulla kertaa, kun mennään tämmöiseen taantumaan. Mutta nämä on ollut hirveän luotettavia signaaleita ja sen takia niin kuin haluan tuoda myös tässä Traders Clubissa nämä esiin, että nämä tämän tyyppiset signaalit ei anna niin kuin ostosignaaleita ihan hirveän usein ja näitä kannattaa sen takia pitää hyvinkin tarkasti silmällä. Sitten se vertaistuen pariin. Eli niin kuin monet hyvin tietää, niin viime vuosi on ollut aika rankka pörssissä. Meille ei ihan hirveästi onnistujia oikeastaan löydy. Ja niin kuin tässäkin Jaakko Heiskanen on hyvin tuolta Servillen puolelta poiminut, niin aikamoisia roimiakin tappioita jengit löytyy. Itsekään en olisi tänä vuonna päässyt plussan puolelle. Aika harva oikeastaan siinä on pystynyt, koska indeksitasolla kumminkin ollaan jo pakkasella ja aika hyvinkin. Niin mitä tässä nyt oikeastaan kuuluisi tehdä? Niin, tosiaankin sijoittaminen on välillä suoraan sanottuna vähän paskaa, ja nämä tappiot kuuluu siihen sijoittamiseen. Välillä tulee huonompia periodeja, välillä ne huonommat periodit kestää pidemmän aikaa, välillä vähemmän aikaa, mutta varmaan se, että niin kuin sijoittaja uran aikana jokainen tulee niin kuin kokemaan niitä periodeja, kun menee vähän huonommin. Ei oikeastaan väliä, että onko indeksisijoittaja, niin kuin nyt ollaan nähty viimeisen vuoden aikana, onko osakepoimija, joka enemmänkin niin kuin buy and hold meiningillä holdaa niitä osakkeita. Jos katsoo niin kuin suosituimpia osakkeita, mitä yksityissijoittajat pitää salkuissaan, niin oikeastaan voisi sanoa, että niillä on mennyt ehkä vielä indeksejäkin huonommin. Että katsoo niitä suosituimpia osakkeita, olen sitten Guuteita, Harviaa, Kamuksia tai tämän tyyppisiä firmoja, niin ne kurssigraafit on niin kuin ikävän näköisiä. Mutta hyvä puoli on tietysti se, että jos ne on oikeasti hyviä bisneksiä, niin jossain vaiheessa ne taas lähtee nousuun sieltä. Mutta pörssiin kuuluu se, että väli mennään kovaa ylös, väli mennään kovaa alas ja välillä se syö miestä ja välillä tulee tappioita. Niin myös tässä treidaamisessakin ja ajattelin avata tänään pikkasen sitä, mistä oli muutama jakso puhetta, että mäkin olen ottanut tappioita välillä. Että se, että mä esittelen niin kuin täällä Traders Clubissa tätä meidän salkkuu, mitä ollaan seurattu sieltä Traders Clubin alusta lähtien, tämä Titanian taistosalkku. Tässä on niin kuin kivat tuotot kertynyt tässä 3 vuoden ja 5 kuukauden aikana, mutta niin kuin tästäkin näkee, niin tuonne on mahtunut tuommoisia periodeja, kun nähdään 10% laskuja tuolla salkussa. Tuolla on tuo koronadippi. Sitten tuossa on niin kuin tosi pitkiä aikoja, kun mennään sivuttaa, mennään pienessä laskussa. Tänäkin vuonna ollaan nähty useamman 10% tiputuksia tuolla salkussa, kunnes nyt ollaan tässä menty ylöspäin. Ja jossain tuossa niin kuin jaksossa muutama taaksepäin sanoinkin siitä, että esimerkiksi treidaamisessa musta tuntuu siltä, että ne pääosa tuotoista tehdään niin kuin hyvin pienen ajan aikana siinä vuodessa. Ja loppu on vähän semmoista selviytymistä. Ja niin kuin tärkeintä on nimenomaan, että niin kuin selvii niistä heikoimmista ajoista, kun salkku ehkä menee sivuttain tai välillä se menee alaspäin. Että tässäkin niin kuin puolen vuoden graafi tästä mun omasta salkusta niin kuin näkyy, että puolen vuoteen ei tapahtunut mitään. Välillä mentiin plus 8% tänne miinus 14, eli tuommoinen -24%. Niin vaikka niin kuin kuinka paljon antaa aikaa siihen treidaamiseen ja keskittyy, niin välillä tulee niin kuin niitä laskujaksoja, huonoja putkia, kun ei oikein mikään suju. Ja silloin olisi periaatteessa tärkeää se, että soveltaa sitä hyvää riskienhallintaa ja ei häviä liikaa silloin, kun menee huonosti. Ja ne, jotka on seurannut talousmediaa ja finanssitwitteriä oikeastaan, niin tietää varmaan, että sulla meni huonommin isomman salkun osalta tuossa viime vuoden aikana. Eli salkkuita sä treidasit, niin se koki isojakin tappioita. Ja niin kuin Hesarissakin luki, että siellä on isoja euromääräisiä tappioita, oli konkursseja ja kaikkea. Loppujen lopuksi kysehän oli vaan siis ilmeisesti 25% tappiosta, vaikka sekin totta kai niissä summissa on tuntunut varmaan aika ikävältä. Joo, ei se koskaan ole kiva ottaa tappioita ja tietysti niin kuin harmittaa,
ja on jälkikäteen miettinyt, mitä olisi voinut tehdä paremmin, mutta tuossa salkussa oli tosiaankin asetettu tämmöinen niin 20% stop lossi, eli se oli se riskinottohalukkuus, mikä siihen salkkuun liittyy. Eli loppujen lopuksi kyse oli vaan semmoisesta noin 25% laskusta, mikä sitten taas loppujen lopuksi vaikka tänä vuonna, niin ei tunnu edes niin kovalta laskulta, koska indeksitasollakin joissakin indekseissä tultu 30% alas. Toki se on varmasti tuntunut pahalta, mutta sitten taas toisaalta se on myös varmasti opettanut jotain, ja mä pyysin, että voitaisiin tänään sun kanssa käydä vähän niitä oppeja läpi, mitä sä oot mahdollisesti oppinut just tästä kokemuksesta. Joo, tosiaankin treidaamiseen kuuluu hyvinkin läheisesti se, että hävitään, mutta pitäisi osata hävitä kanssa oikein ja hävitä mahdollisimman vähän silloin, kun häviää. Ja tämä on varmaan tämmöinen niin kuin ei koskaan loppuva matka, tämä treidaajaksi opettelu ja paremmaksi treidaajaksi tuleminen ja nimenomaan tämmöiset niin kuin virheet ja niin kuin tämmöiset kokemukset on hyvä kääntää sitten niin kuin voimaksi ja saada niistä jotain irti. Ja sen takia että on hyvä niin kuin käsitellä yksin jonkun kanssa porukalla tai jossain niin kuin setupissa, jotta tosiaankin ei ole niin sanotusti hävinnyt turhaan, vaan voi valjastaa ne semmoiseksi voimavaroiksi tulevaisuutta varten. Ja tässä oli tosiaankin vähän erilaisia asioita, jotka varmaan niin kuin taas tähän heikompaan performanssiin johti. Eli oltiin ikään kuin uudessa tilanteessa, että vaikka voisi ajatella, että treidaaminen samaa sapluunaa soveltaa vaan siihen, että on vähän isompia summia treidattavana, niin se ei kuitenkaan ehkä psykologisesti ole ihan niin helppoa. Että jos miettii vaikka sitä omaa treidaamista, että jos on tottunut siihen, että treidaa satasilla ja yhtäkkiä onkin ne päiväheilahtelut tonneja, niin se yllättävästi muuttaa sitä toimintaa. Tai jos mennään pikkasen isompiin panoksiin, että ne päiväheiluhtelut oli aikaisemmin tonneja, nyt ne on 10 tonneja, niin se muuttaa huomattavasti taas sitä, niin kuin, että kuinka niitä treidejä ottaa. Ja kun tämä on kuitenkin aika niin kuin pienistä eroista kiinni se, että pystyykö tekemään tuottoa markkinalla, niin se, että jos sä otat vähän liian aikaisen sun profitit, joskus liian myöhään sun tappiot, tai joskus lisäät sun positio väärässä kohdassa tuommoisilla vähän isommilla panoksilla, niin pienet niin kuin virheet ja muutokset siinä tekemisessä voi sen ikään kuin voitollisen strategian kääntää aika nopeasti tappiolliseksi tai ainakin huomattavasti paljon heikommaksi. Ja kun tuli puhetta siitä, että vuoteen mahtoa niitä heikkoja periodeja ja sitten kun sulla menee jostain syystä huonommin tai ehkä vielä normaaliakin huonommin, kun sulla on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin psykologinen taakka, joka johtuu jostain asiasta, tästä ehkä siitä, että ne panokset on vaan niin paljon suuremmat, niin se alkaa kumuloitumaan jossain vaiheessa ja se selkeästi niin kuin vaikutti ja kuitenkin siihen päätöksentekoon, että puhuttiin niin kuin ihan erilaisista summista ja ehkä vielä lisätekijänä se, että sitten kun salkku menee jossain vaiheessa niin kuin miinuksen puolelle sitä aloituspääomasta, niin siinä vaiheessa se treidaaminen menee vielä vaikeammaksi, kun tuntuu siltä, että oikein mikään ei onnistu ja niin kuin tuntuu siltä, että tekee huonoja päätöksiä ja salkku on miinuksella, alkaa tulee pikkasen lisäpainetta siitä, ehkä jostain niin kuin ulkoisestakin tekijästä alkaa tulee niin kuin vähän painetta siitä, että pitäisi onnistua, että tästä on niin kuin, vaikka sun yritys kiinni tai jotain muuta, niin se luo tietysti niin kuin lisäpainetta vielä ja se lisäpaine, kun tämä on niin pitkälti sitä psykologiaa ja niin kuin riskienhallintaa, niin se voi sitten niin kuin, johtaa huonoihin päätöksiin, joka taas se tietysti sitä omaa performanssia heikentää, kun pitäisi olla siinä niin kuin e-gameissa koko ajan. Eli loppujen lopuksi vaikka treidaaminen niin kuin paperilla voi tuntua helpolta, niin se käytännön toteuttaminen ei välttämättä olekaan ihan niin helppoa, koska siellä on niin paljon eri muuttujia, mitkä loppujen lopuksi vaikuttaa siihen lopputulokseen. Ja jos siellä tulee yksikin särö siihen johonkin muuttujaan, niin se sitten taas aiheuttaa semmoisen negatiivisen kierteen. Tosiaan, että jos niin kuin treidaa 5 päivää viikossa, ottaa 20 treidiä per päivä, niin siinä loppupeleissä niitä treidejä tulee ihan älytön määrä. Ja periaatteessa, kun jokainen treidi täytyy olla kuitenkin harkittu treidi, jotta se voit olla voitollinen treidaaja. Ja vaikka sulla olisi täysin testattu pitkässä juoksussa voitollinen strategia, jota sä toteutat täydellisesti, niin silti sinne kuuluu ne häviöjakset sinne strategiaan. Et mä ympyröin tuossa tuommoisia treidaajalle ehkä normaaleita voittoprosentteja, että kuinka monta prosentteja treideistä on voitollisia ja mitä se tarkoittaa tilanteessa, jos otetaan 100 peräkkäistä treidiä, niin mikä on todennäköisyys, että saadaan tämmöisiä pidempiä tappioputkia.
Eli sanotaan vaikka, että jos sä oot treidaaja, jonka voittoprosentti on 50%, eli voit joka toisen treidin, se tarkoittaa tietysti sitä, että sun voittajien pitää olla pikkasen isompia kuin ne tappilastreidit, jotta sä oot voitollinen treidaaja, mutta siltikin, niin jos katsotaan niin kuin statistiikkoja, niin se on 95% todennäköisyys, että sulla tulee 5 treidin tappioputki tuommoisen 100 treidin jaksossa. Ja vielä sitäkin enemmän, jos katsotaan tänne oikealle päin, niin sulla tulee se 10 tappiollisen treidin putki 9% todennäköisyydellä joka tapauksessa. Vaikka sun strategia on täysin toimiva ja niin kun toteutat sitä oikein, niin silti treidaamiseen kuuluu ne tappioputket, vaikka ne päätökset on ikään kuin täysin oikeita siinä sen strategian puitteissa. Eli puhutaan varianssista. Nimenomaan. Ja tämä on nimenomaan se tärkeä homma, että kuinka niin kun handlaa niitä vaikeimpia hetkiä, jotta se ei lähde kumuloitumaan sitten se tappio ja sä et lähde ikään kuin huonontamaan sitä sun strategiaa huonojen päätöksien takia. Ja ehkä niin kuin siinä päästään näihin normaaleihin treidaajan sudenkuoppiin, eli silloin kun sulla on mennyt huonosti, sulla on paljon tullut päivän aikana tai parin päivän aikana tai vaikka viikon tai parin viikon aikana tappioita, niin siinä lähtee helposti tekemään huonoja päätöksiä, vaikka ikään kuin sä tiedät niin kuin treidaajan pelikirjasta, että sun ei kuulu tehdä niin se ihmispsykologia on silti ihmeellinen, kun se ajaa sua kohti tämmöisiä niin kuin heikompia päätöksiä tuommoisessa tilanteessa, missä sulla on niin kuin ehkä pikkasen niin kuin liikaa stressiä siitä tilanteesta. Eli puhutaan ehkä pokeritermein tämmöisestä niin kuin tilttaamisesta, jossa tehdään niin kuin riskienhallinnan kannalta heikkoja päätöksiä. Eli käytännössä vaikka sulla oli toimiva strategia, niin sitten näistä inhimillisistä syistä ja virheistä johtuen sä et enää pystynyt vaan toimia ainakaan niin rationaalisesti kuin mitä treidaajan olisi pitänyt. Ja nyt totta kai, mitä sä oot tästä nyt niin kuin saanut käteen tästä kokemuksesta? No on periaatteessa semmoisia virheitä, että varmaan on tehnyt niin kuin samanlaisia virheitä aikaisemmin. Ehkä niistä ei ole niin kuin täysin opittu, että ne on niin kuin tiedostettu, mutta aina välillä ikään kuin lipsahtaa sille väärälle puolelle eikä muista enää toteuttaa sitä riskienhallintaa sillä tarkkuudella, kun sitä pitäisi toteuttaa. Et siinä mielessä on niin kuin oppinut ja oikeasti niin kuin laittanut ne tiukat rajat siihen, että kuinka toimii, koska aikaisemmin se oli ehkä sillä lailla, että kun alkoi taas menee hyvin, niin antoi ehkä vähän liikaa niin kuin vapauksia siihen omalle tekemiselleen, joka sitten taas ehkä altistaa siihen, että väli saattaa tulla semmoisia niin kuin isojakin tappioita yhdellä kertaa, jos ei niin kuin muista sen hyvän periodin jälkeen pitää niitä rajoja tiukkana itselleen. Ei siinä periaatteessa ole muuta kuin, että on niin kuin se psykologinen vahvuus siihen, että muistaa noudattaa niitä rajoja. Mä en tiedä, että tuleeko se siitä, että ne oikeasti lukee sulla siinä silmien edessä ruudun vieressä, jotta sä muistat niin kun noudattaa niitä. Mutta nimenomaan, että treidaa vaan 1 päivä kerrallaan, että ei periaatteessa treidaa sitä omaa niin kun salkkukäyrää, vaan treidaa aloittaa joka päivä aina puhtaalta pöydältä, koittaa tehdä semmoisen niin kuin vaikka pienemmän, mutta niin kuin cleanin päivän, että ei lähde tavoittelemaan niin kuin superonnistumisia, vaan tekee semmoisen niin kuin perusduunin ja pitää sen riskienhallinnan semmoisena, että yksikään yksittäinen päivä ei aiheuta isoa lommoa sitten taas siihen niin kuin salkkukäyrään. Että se on ehkä niin kuin se suurin takeaway, se kuulostaa ehkä niin kuin itsestäänselvyydeltä, se kuulostaa semmoiselta, mitä niin kuin jokaisen treidaajan miten jokaisen treidaajan pitäisi toimia, mutta mä vähän veikkaan, että tuolla niin kuin kameran toisellakin puolella ihmiset, jotka on koittanut treidaamista, ne on huomannut tippuvansa näihin psykologisiin ansoihin, ja niin kuin toi on niin kuin äärimmäisen vaikeaa niin kuin noudattaa siinä niin kuin jokapäiväisessä treidaamisessa jokaisen treidin kohdalla, että niin kuin jaksaa istua käsillä ja odottaa vaikka seuraavaa treidiä, jos pari aikaisempaa treidiä on mennyt pieleen. Se on niin kuin semmoista mielenlujuutta vaativaa hommaa kyllä, että se vaatii pitkää pinnaa ja varmasti paljon tämmöisiä niin kuin kokemuksia siitä, että kuinka ei pidä toimia. Että vaikka sen ikään kuin tiedostaa ja on lukenut ja on kuullut muualta ohjeita, niin se niin kuin, että sen kokee itse ja ehkä kokee niin kuin useampaankin kertaa, niin se niin kuin iskostuu tonne kalloon oikeasti, että kuinka sun pitää toimia, jotta sä voit olla niin kuin, mahdollisimman hyvä treidaaja.
Ja minkä takia me nyt kutsuttiin tätä niin kuin vertaistukiosioksi, niin just sen takia, että vaikka Jukkakin on treidannut pitkään, sä oot yli 10 vuotta ollut markkinoilla, ja silti sä tavallaan kapsahdat näihin niin kuin perinteisiin treidaan ja sudenkuoppiin, mutta loppujen lopuksi tässähän on myös kyse siitä, että tämä oli sullekin uusi tilanne, eli saman tapaan, miten ehkä joku sijoittaja, joka haluaisi alkaa treidaamaan, niin sille se treidaaminen on uusi tilanne, mutta sulla tämä uusi tilanne on tullut sit siitä, että on ollut isommat summat ja ehkä erilainen tilanne ylipäätään, niin sitten se tavallaan luo sen uuden vaikeamman tilanteen, missä sä joudut tavallaan taas myös sitten niin kuin säätämään sitä omaa tekemistä. Just näin. Eli periaatteessa se sama niin kuin kaava, mikä on ehkä toiminut siihen niin kuin omaan ja yksin treidaamiseen, niin ei toimikaan sitten, kun lähdetään sovittamaan vähän isompia kenkiä jalkaan, niin sen huomasi kyllä, että kun lähti toteuttamaan sitä vähän niin kuin omaa aggressiivista tyyliä, niin se ei välttämättä sitten sopinutkaan täysin ilman tämmöistä niin kuin kunnon sopeutumista siihen niin kuin uuteen tilanteeseen ja saatiin tuommoiset tappiot kuitenkin siinä aikaa sitten. Tämä on tätä ja tästä on varmasti opittu ja treidaaminen jatkuu ja niin kuin tuossa jakson alussa sä yleensä sanot, niin ehkä mustakin on tullut pikkasen parempi treidaaja. Ja jatketaan vielä loppuun salkkuporno-teemalla, eli katsotaan nämä meidän salkut tähän loppuun. Jukka, sulla on vuoden tuotoissa ollut ihan kova träkki nytten tässä salkussa. Ja monethan on nyt nostanut sitä esiin, että tässä on nyt sä et maksa välityspalkkioita, kun sä oot täällä nyt teet kaupallista yhteistyötä ja sulla on IPO-tuotot nostanut tätä salkkuun, mutta se ei nyt vissiin ihan niin kummiskaan ole. Joo, eli maksan ihan normaaleita Active Trader-komissioita, niin kuin kaikki muutkin Active Traderit. Eli siellä Active Trader-luokassa, kun tekee kauppaa, niin saa pikkasen edullisemmat kaupankäyntikulut kyllä, mutta tosiaankin niistä maksetaan kuitenkin ihan selkeät kaupankäyntikulut. Ja listautumisanneistakin, katsoin sitäkin statistiikkaa tuosta, niin tämän vuoden YTD-tuotto, kun on toi melkein 20%, siellä on yksi listautuminen, 0,65% on tuottanut Lapuolin listautuminen, ja tässä viimeisen vuoden ajalta ne on listautumista tuotot on tuommoinen vähän alle 5%, eli tuo kokonaistuotto on tuo 47%, niin vähän alle 5%. Siitä selittyy noin listautumisanneilla, ja tosiaankin totta kai treidaaja mukana on listautumisanneista, josta saa nopeita pikavoittoja. Et tietysti kun salkun pääoma on pikkasen pienempi tässä, niin se ehkä pikkasen antaa boostia noissa listautumisanneissa, mutta tosiaankin se on aika mitätön tuo listautumisantien tuoma voitto tuossa vuodenkin periodilla, kun tuo kokonaistuotto on 47%. Et siinä mielessä niin kuin ihan hyvinhän tämä salkku on tässä mennyt ja sitäkin on niin kuin kyselty, että minkä takia tämä on tämmöinen niin kuin pieni mainossalkku vaan, joka on 20 tonnia, niin tämä on nimenomaan sen takia justiinsa julkinen, koska tämä on mainossalkku ja sen takia puhutaan niistä täällä, että tässä on niin kuin mun mielestä hyvä tapa niin kuin näyttää sitä, että miten treidaaja tekee kauppaa tämmöisellä niin kuin normaalikokoisella salkulla. Mä voisin niin kuvitella, että semmoinen mediaani Tradescalpin katselija, niin tämä 20 tonnin salkku saattaa olla aika realistinen siihen, että minkälaisia salkkuja ihmisillä, jotka seuraa tätä ohjelmaa on. Et siinä mielessä tämä niin kuin antaa niin kuin ehkä perspektiiviä siihen, että miten tämmöisellä niin kuin pienemmälläkin salkulla pystyy tekemään kauppaa tuolla markkinoilla ja treidaamaan aika aktiivisesti, että kuitenkin no treidejä tulee satoja tuossa vuoden aikana tähänkin salkkuun. Sä on nyt tämän indeksin biitannut tässä ainakin viimeisen vuoden ajalta ja ilmeisesti nyt tämänkin jakson perusteella oot aika härkänen, niin ilmeisesti salkkuun väännetty myös vähän enemmän härkämoodiin taas. Joo, tosiaankin mä olin shorttina vielä eiliseen asti, mutta käänsin jo eilisen päivän aikana sitten longin puolelle. Eli tosiaankin ootan sitä, että tehtäisiin nyt sitten korkeampaa pohjaa tuolla markkinoilla ja otin tuommoisen longituotteen sinne. Otin myös DoorDashia vähän salkkuja, joka on laskenut tosi vahvasti. DoorDashin suhteen aika hyviä kokemuksia noista tradeista. Tämän vuoden ajalta katsotaan nyt, että löydetäänkö se pompun kohta. Itse Teslaakin lisäsin tällä viikolla pikkasen ja Teslallahan tulee myös nyt toi splitti tuossa torstaina, eli osake jakaantuu 3 osakkeeseen, eli osakkeita saa sitten myös pikkasen pienemmällä dollarimäärällä jatkossa, että ei tarvitse maksaa $900 per osake, vaan saa sitten siinä suurin piirtein $300, mikä se hinta onkaan sitten, kun mennään tuossa torstai-splitistä eteenpäin. Mutta sun salkku sielläkin on ollut tapahtumia tässä viimeisten viikkojen aikana. Joo, oma salkku tullut aika lailla markkinan mukana alas ja niin kuin Jarmonkaan viime jaksossa puhuttiin, niin noi uraaniosakkeet kumminkin on herkkiä markkinaliikkeelle. Eli jos markkina tulee alas, niin nämä tulee kans alas ja niin kuin on ehkä monet katsojat huomannut, mulla on aika uraanipainotteinen salkku tällä hetkellä. Toki sinne tuli otettua sitten se shorttituote just
mistä jakson alussa olikin puhetta, että sitä oli vesikelellä odotettu sitä 200 laskevaa liukuvaa, ja nyt sitten on shorttituote tuottanut tässä noin viikossa on 200 pinnaa, että niin mutta toisaalta kun sanoin, niin pitää vielä muutama viikko kököttää sen päällä, että toivon mukaan siitä pääsi irtaantua sitten ihan voitolla ulos vielä. Eikö sulla ollut se viimeinen shorttituote, joka oli tuottanut kanssa niin monta 100% ja sen jälkeen se meni vielä knockouttiin? Juu, niitä on ollut tässä kyllä, että toi kuukauden sääntö on kyllä viheliäinen, että yleensä aina kun on lähtenyt haarukoimaan näitä pohjia tai huippuja ja käyttänyt shorttia ja longituotteita sen suhteen, niin yleensä se on kyllä niin, että se aika hyvin pystyy haarukoimaan ainakin sitä lyhyttä liikettä, mutta sitten tosiaan niin kuukauden holdissa, niin tämä on ehkä hyvä esimerkki myös just siitä, että nämä tällaiset johdannaiset ja muut, niin varsinkin sertifikaatit, niin ne ei todellakaan sovellu pitkälle aikavälille, koska siinä se on se päivän sisäinen vipu, niin siinä saattaa käydä helposti huonosti, mutta sitten tämmöiset niin kuin turbot ja minifutuurit, niin ne sopii tämmöiseen niin kuin keskipitkään, ja toki mäkin on perstuntumalla heittäisin, että kumminkin vähän voitolla näistä vipuveivauksista, mitä on tullut heitettyä näihin johdannaisiin. Mutta tänään on ehkä vähän syvemmissä vesissä uituja, niin yritetään lopettaa positiiviseen noottiin tämä jakso kumminkin. Eli pistäkää peukkua, jos tämä jakso oli teidän mielestä mielenkiintoinen ja hyvä. Pistäkää kanavaa tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Kommentoikaa taas jotain, te tiedätte. Me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Moro!